No niin, lähdetään taas kerran pelailujen pariin. Eli se olisi 9. osa Kingdom Come Deliverance-pelistä. Lähdetään tänään pelaamaan tekemään sasau-hommia ja ainakin sasau-hommia ja sitten jotain muuta vielä kaiken lisäksi. Mä taas vähän lueskelin no Kingdom Comein wikistä tai mikäli mahdollista tehtävää tai tehtäväsarjaa, mitä mä lähden ehkä kokeilemaan, jos mä pystyn siihen. Tai jos mä saan sen aloitettua, niin mä lähden kokeilemaan ehkä sitä. No itse pitäisikö se tehdä ensin? Mahdollisesti, tai ainakin yrittää ensin sitä. Ja sitten palata sasauhun ja aloittaa täällä ne tehtävät. Niin mä ehkä teen. Että joo. Eikä siinä lähdetään pelimaailmaan. Ja tekee hommia. Eli joo. Ehkä mä menen sinne kokeilen, saaks mä aloitettua ton homman, mistä mä luin. Se vissiin sen kautta saat jonkunmoisen asunnon itsellesi ehkä, jos oikein ymmärsin. Katsotaan sitten, onko se totta. Et joo. Lähtee. Tullaan sitten takaisin sasauhuun, jos se tehtävä ei onnistu vielä. Tai jos me saadaan se tehtyä, niin sitten tullaan taas takaisin sasauhuun ja aloitetaan täällä sitten hommia, mitä keretään tämän päivän puolella. Siinähän voisi olla tämän päivän suunnitelmaa pikkasen. Pikkasen. Joo, ensimmäisenä lähettäis sit sasausta Talpenkin suuntaan. Siellähän se tehtävä pitäisi olla, mistä mä lukasin. Mitenhän Sitten pitäisi merkata toi Talbergi, joo. Täällä on tommonen, me sinne. Jees, eikä siinä lähdetään matkaan. Eli tää sasaun homma saa ottaa ihan pienen hetken ennen kuin aloitetaan täältä tekee hommia. Koska mä käyn yrittää, saaks mä ton homman tehtyä, se olisi kiva jos mä saan oman talon. Siellä. Käyn nukkumassa näin. Mulla ei tässä pelissä olekaan vielä taloa ollut, koska en vissiin oo tehnytkään tota tehtävää ikinä. Että joo. Niin ja se piti mainita, että sarjoista vähän pätkii tää pelikuvaa aina välillä. Että varmaan sen huomannut, jos ootte katsellut näitä striimejä. Saattaa pätkiä, joskus netti ei oo mikään paras, mutta se nyt menettelee. Ja kuva saattaa olla vähän semmoista suttuu, mutta no nyt menettelee, se on ok. Ei oo nyt parempiin juttuihin mahdollisuutta. Ehkä joskus. Tässä nyt ei oo mikään maailmanloppu, jos on vähän huono laatu. Kunhan sitä on muuten mukava katsoa, niin se on, riittää ainakin itsellä tällä hetkellä. Tuleekin silleen jännä, kun olisi semmonen tehtävä kyseessä, mitä en oo aikaisemmin tässä pelissä edes tehnytkään.
En mä ainakaan muista, että olisin koskaan mistään questista saanut taloa itselleni. Joten tää on ihan täysin uusi asia taas itselleni. Näköjään aina löytää uutta asiaa tästä pelistä vieläkin, vaikka tän on pelannut vaikka kuin helvetisti. Tässä nyt ei hirveämpiä skillejä vaadi sitten. Mielestäni jostain luki, että Huntsman skilli pitäisi olla ainakin 5, ja mulla se on jo 8, että kyllähän tuolla saa jonkunmoista questia aloitettua sitten, jos sen metsästykseen liittyy se questi jotenkin. Ei kai siinä sitten. Sitä ne näkee, kun päästään tonne Talonbergiin. Kysellään innkeepereiltä vähän asioita, että mitä hän sanoo, että olisiko sulla jotain juttuja, mistä sä voit kertoa meille? Onks Talonbergissa jotain, mitä vois tehdä? Sit vissiin saa jonkun jutun, että se neuvoo sulle, niin kuin, että menet tälle tyypille puhumaan ja saat tänne homman. Niin. Eikä siinä. Katsotaan, onnistuuko tää. Mä en kyllä yhtään tiedä, minne se talo sitten, tai missä se talo sijaitsee, mikä tästä saa. Onko se sitten Talonbergissa itsessään? Oletettavasti kyllä. Tai jossain täällä. Koska se nyt kiva saada omat asunto, niin ei tarvi aina asua jossain inneessä. Tai tuolla Talonbergin ladossa, mikäli ei vittu. Joo. Katsotaas. Lodgings. Se olikin jo siinä. Jos sinä et oo... Se on Chamberlain, mitä vittua? Good health to you. I heard that the monastery is causing problems. Well, you seem that way to someone who's unfamiliar with the specific case. Sulla on hieno toi In fact, the situation is chuponi. far more complex. So they are buying less stone, and it isn't taking them longer to do it. Well, yes, these things are happening, of course, but it's hardly the first time. It's common practice. I've written them a courteous letter, and the matter will be settled again soon. And what if they're looking for another quarry with better stone at a better price? That's ridiculous. Nothing but idle rumors. I haven't received an official complaint from the monastery, and so all is Mitä liittyy siihen Sasao-hommaan? we just need wait, and this will all be resolved. Take care. Miten monasteri juttuu? Mitäs innkeeperi sanoo mulle? My respects to you. How are the Talonberg folk getting on? Is it peaceful here? Things here are not too bad at all. Ei sit. Can I sleep here? Fine. There's room here. For how long? How about if I pay you for several ones? Joo, mun ei tarvi aina mennä Sure. Talonbergin See you sisälle. forward first. These are harsh times. Here you are. Saan tästä Talonbergin ulkopuolelta näköjään tämmösen huoneen. Now it is. Where do I go to sleep? In the loft.
There's a door next to the chicken coop. Inside, there's a ladder up to the loft. You'll find it all set up for sleeping. The Lord watch over you. Pitääkö mun suoraan käydä puhumassa sille saatanan... Sille metsästäjäjäpälle, kun tuo nyt ei niinku saanut oikein mitään aikaiseksi. Ositsistähän sen sais jonkun joltakin vissiin kanssa sen tipin tohon hommaan, mut... Jaksaanko mä sinne asti lähteä, se on eri asia, vittu. Katsotaan, jos tälle jätkälle voi puhua heti suoraan. Tähän on Nikolas, eikö vaan? Kyllä vaan. God be with you. I'd like you to show me some hunting. Sure. Well. Can you teach me? Sure. I'd like to hone my... First you have to Aha, eiks mulla tuo bovikillit mukaan tarpeeksi korkealle? Sure. I'm interested in more... Wouldn't you rather learn? Well. Mut aika useless, vittu. Aika useless. Jos multa kysytään nyt. Kai se on sit pakko käydä Usitsis. Kattoo, saako sieltä ton questin tai sen... Kertooko se mulle siitä questista sitten? Vittu, mä menen fast travelille sinne. Sama kai tuo. Nyt pitäis Usitsin Innkeeperiltä saada tää kans, tää tip-offi. Mahdollisesti. Se nyt ei toiminut tuolta Tallenbergin Innkeeperiltä ainakaan, et katsotaan toimiks se tän Usitsin Innkeeperiltä sitten. Jos ei se toimi, niin sitten mennään sosauhuun ja tehdään siellä juttuja. Tää pitää varmaan sitten tehdä joskus myöhemmin, veikkaisin. No niin. Mites Innkeeperi sanoo mulle? Vai sanooko mitään? I'm at your service. Is there anything suspicious going on in these parts? Nothing out of the ordinary, praise God. Okei, sitten. Take care. Okei, ei kai siinä. Eli joo, se... Taas sä pislaat sen vittu hevosen korvaan. Suoraan niinku vieressä. Vittu, Tai minähän se on, joka sen korvaa vislaa aina. Pitäisikö vittu käydä tuo Samopesi Innissä, kun siellähän oli ne banditit, jotka me tavattiin. Mikäs osa se nyt olikaan? Siellä myllyllä, missä ne yritti sitä Timi-jätkää käydä kovistelemassa tai tappamassa sitä. Niin. Nehän uhkas, että me ollaan täällä Samopes Innissä. Et tuu sinne. Tai sit me löydetään sut, vittu. Jotain sillä tasolla ne sano. Käy kattoo, onko puheet totta, onks ne siellä vai... Oliko se ihan paskajauhantaa sitten?
Siinä on toivottavasti silleen, että kun siellä on kuitenkin vartioita, missä pitäisi olla niin. Jos ne hyökkää mun kimppuun, niin ne toivottavasti auttaa mua sitten. Et mä joudun yksinään tappeleen vittu. Montako niitä bandiitteja oli? 3 niitä ainakin vissiin juosi pois siitä silloin. 1 jäi vahtimaan, jonka me sitten tapettiin. Ja 3 pitäisi olla täällä innissä jossain tässä mopessissa. Pistetään tallennus tähän väliin, jos sattuu käydä hazardit. Jos tulee törppää pahemman kerran, niin. Ei tarvitse sit juosta takaisin. Tai mitään muutakaan. Niin, lähdetään kattoo. Festival point. Mitä vittua tuo juoksentelette? Kukas sä nyt oot sit? Miksi tuo juoksentelette nyt? Tän on heti hirveä paniikki kaikilla. Pisemmän Tomkin. Kerrot sä mulle jotain tehtävistä. I'm at your... How are things? Our blacksmith has been feeling low the last few days on account of the Ratai tornado. There's no cheering him up, except maybe my snaps might drown his worries. Niin se on se tyyppi. No mees nyt siitä. Täällähän ne piti olla ne tyypit. Eiku hä? Mistä nyt pistitte sen oven kiinni, kysy vaan. Tosi reilu. Farmer Joseph. Miksi te laitatte sen oven kiinni, kysy vaan. Mitä vittua? Villager. En rupee pelaa sunkaan mitään Dicea. Joseph. Voinko mä tulla sunkaan samaan aikaan ovesta sisään? Ei täällä oo ketään. Kusetustahan se oli nyt. Kaveri taukoo turpaansa minkä kerkee ja ei uskalla tehdä mitään sen. Tai sit ne etsii mua. No jos ne tulee vastaan, niin sit ne tulee. Mut joo, me lähdetään Sasauhun tekee hommia. Puhutaan ensin niille Matthewlle ja Fritzille siinä, jotka on siinä Innin portilla tai sen. Ja sitten tehdään muita hommia siellä ja kaupungissa. Se voi olla kyllä, että pitää nukkua tosi innissä ensin ennen kuin rupeaa tekemään mitään tehtäviä, koska rupeaa pimeä tulee. Ei oo kiva pimeässä juoksennella, jos tarvii. Kuka täällä on niinku quest-kiveri? Ootko sinä? Sinä oot quest-kiveri, Jacki. Eiku hä? Ei se oo Jack, ei se oo toi jätkä. Onko se...
Se... Sinä. Farmhändi. Miten vittu sulla on asioita? Do you want something? I do. And you look like the kind of fellow who knows a thing or two and wouldn't mind a bit of work that's not entirely, well, honest. What's it about? I'm looking for someone who knows how to dip her pockets. For a reward, of course. It's lucky for you that I happened along. Who do you want me to rob? There's a farmer who lives in the craftsman's yard. He made a killing supplying vegetables to the monastery. I worked for him for a while, but then he threw me out without even paying me for my labour. I'd like you to steal the groschen he owes me. And also a pouch containing an amulet he got from a herblot. He's as superstitious as an old crone, so when he realises he's lost it, he'll have a fit. Sounds easy enough. It ain't quite that easy, otherwise I'd handle it myself. That fucker don't trust no one, and he's always looking over his shoulder. If you manage to nick his pouch and his coin, you could keep the groschen as a reward. Farewell. Mitä haluuks mä ruveta mitään ryöstelytehtäviä tekemään? Onpahan tuokin nyt sitten journalissa. Tai tehtävälistalla. Jos haluu joskus tehdä sen. Midnight Monster. Varmaan samoillet from the Herbalist. Mitä? Onks tää joku herbalisti täällä? On näköjään. Onks tuo? Look out. Se tuo jätkä sit vai tämä jätkä? Katsotaan. No en mä tiedä, kai se voi tehdä, jos se on semmoinen nopea. Siinä ei kauan nokka tuhise. Vaikka mä sanoin aikaisemmin, että tää jatkaa semmoinen tapansa, mut en mä tiedä siis. Kun ei rupea murhaamaan porukkaa, niin ei siitä varmaan hirveästi haittaa ryöstelystä niin paljon kuin tappamisista. Yllätys. Missähän se herbalisti nyt sitten tuolla? Meniks hän nukkuu vai mitä se tekee? Onks tässä mitään järkeä vitu? Vaan kukaan ei huomannut mitään. Kaikki on hyvin. Väyt mitään mylletty. Mä otan Grossenit ja sun avaimet. Ei kai kukaan huomannut mitään. Ei tää vissiin ketään oo. Ei taida olla. Ihan hyvä. Ihan hyvä, ihan hyvä. Sitten tolle jätkälle nää Grossenit tai toi pouchi. Se oli ihan aika nopea homma tuo. Thanks. He'll have a fit when he finds out. He won't get a wink of sleep till he gets a new one. You see, he's got this idea he'll be eaten alive by fleas and lice without his amulet. I'm always on the lookout for work.
What have you got? When I worked for the farmer, I took a fancy to his maid. Only she's got someone else. A draper. He gives her fine shawls and chemises. And I don't have a chance. Go and steal the shawl she has. What use would her shawl be to you? I'll slip it to someone else and then tell the draper his sweetheart puts no value on the gifts he gives her. He's really jealous, so he'll be mad as hell. That's a cruel way to treat the poor girl. Sorry, I won't do it. Poor girl. What about me, who she left without a thought? Well, if you won't, I'll have to find another one. Good luck to you. Saat kuule keskenäs näitä ryöstötehtäviä nyt. Yksi tehtävä riitti sulle, en mä rupea sen enempää. Olet tyytyväinen saatana johonkin. En sun eroprosessias kyllä auta yhtään. Kaverilla on hernenenässä siitä, että sait vittu pakit tai näin. Sait litsarin naamaa vittu. Eron sait, niin ero tuli. Pitäisikö tuo... Eiku itseasiassa me ei me poiketa nyt siitä hommasta, mitä mä sanoin, että me puhutaan Matthewlle ja Fritzille ensimmäisenä. Lähdetään siitä eteenpäin sitten. Joo. Matthew ja Fritz. Mikä vittu toi sininen merkki? En mä halua tehdä sitä sun ryöstöhommaasi. Fuck you. Enkä ties to the courier. Vittu. Order the tanner once animal hides the base quite well. Olokko, saatana, noniin. Missä on? Nyt ne ei sit olekaan siellä niin. Voi elämänkevät. Näkö sitten kympiltä tätä niinku jotkut kaupat avaa. Ei kai ne nyt siihen aikaan nyt hyvänen aika tule. Kai ne nyt aikaisemminkin tulee. No niin, onhan ne siinä, sitä minäkin. Mut nyt sinä syöt jotain tässä välissä. Oh, nice. Henry, I'm glad to see you. Matthew! Fritz! You're alive! Of course we're alive. You can't get rid of us that easily. I'm almost surprised how happy I am to see that you're alright. We are now, but we barely made it. Yeah, it was hard. Fritz ran like a little girl. Really? Bollocks! Bloody joker.
Tell us what happened to you. Se on mun hevosen perse taustalla. It's only in Rathside that I got back in my right mind. You're not doing too well either, are you? Right now, I'm the squire for Sir Radzy. I see you've worked your way up. How are you two getting by? It's shit. You said it. We're still chopped off to bits. Owe the monastery a bubble. And there's no work here. Not for anyone with more than half a brain, anyway. Well, you two and work never got along. But don't tell me that they're not in need of carpenters. They're reconstructing the monastery. They don't want And there's nothing else around here. it. Hey, you wouldn't happen to know of anything. It will really help us out right now. Well, I can ask around, but I'm not promising anything. Thanks, Henry. We'll pay off the debt. Don't you worry. A friend in need. Joo, lähdetään tää tekee ensimmäisenä ja sitten noit muita. And where would they hire you to? Well, we were cultivating the mines, so wherever they work with wood, I suppose. Forget about construction. After Skalitz, no one will be building for a long time. Just here in Sassau, and they don't want us. The best chance we have is to work at a mill. People always have to eat. Ideally, we're looking for a job that pays a lot and doesn't require much work. What other neighbours of ours made it? Your uncle's in the monastery. That will really help us out. That's about all we know. When we ran threatening up to Riza, but who knows where she is now? We got separated. I owe my life to Tinith. She hauled me unconscious to the mill of Matter and nursed me back to health. I'm glad she survived. Since you know her so well, why not try asking her if she knows about any work? Take care. Joo, mikä notte. Eli Ratsei ois. Tai Ratsein suuntaan ois matka sitten. Mitäs sinä sanot? Mulla ei varmaan mitään. Hey, how'd you get so fucked up? The monastery wants you to pay for treatment. That doesn't sound right. Leave it be, Howard. I won't. What happened? We might have pummeled his face. But don't get involved anyway. We'll settle it on our own. Wait, who exactly did you pummel? Kept on bothering us. In a nutshell, it was his fault and we're not going to talk about it anymore. But couldn't there be a way to settle it? Maybe he'd let you off the... There isn't. Alright, if you say so. I want to get better at... Certainly. I'd like to practice the... All right. Oh wow. Pay Get close us. attention. Puhevikavit. Ei sais nauraa, tommosia ihmisiä kuitenkin on oikees elämässä. Eikä mitään niitä vastaan, mutta se vaan kuulosti hauskalta. Alright. Hauskan kuuloinen aksentti hänellä. Fritz. Hey, I want to get better. certainly. I'm interested in more... Wouldn't you rather learn? Eiks mun fist fightingi on muka 5 korkeampi vielä? Ei näköjään. Ei sit. Ei väkisin sitten, saatana. Interlopers. Hoidan ensin nämä tehtävät. Costly Brawl. Mut ensin mä käyn Bathhouseissa pesulla. Tää nimittäin aika paskanen kaveri. Taas vaihteeksi. Siis mikä mun fistfightingia tai mikä toi on toi Unarmed on 4. No ei se nyt niin pieno oo. Mutta ei se nyt 5:nkaan oo vielä.
Siihenhän ei perkkejä vissiin saa. Ei ainakaan näyttänyt toissaan. Onko tämä se? Onhan tämä se, joo. A bathhouse. Jesus Christ. You're... I'd like to... Uh-huh. Joo, pälä vittu. myself. But of course, Fine. I'm sure you'll be... Eihän 10 oo vittu mitään silloin, kun sulla on massia enemmän kuin laki sallii saatana tässä pelissä. No niin. Täälläkin on muutama tehtävä. Pitäisikö ensin käyttää hölisemässä tälle kaverille täällä? Saatana, jos on taas jotain ryöstötehtävää, niin voin elämään kevätä. Sitten yritetään tästä jätkästä ja koko aika jotain rosvoa vittu. Jesus Christ, be praised. Any chance of some work? Well, come to think, there is one rather delicate matter to attend to. A while ago, a holy man came by here. He said he'd come from the Holy Land, and he was selling various relics he'd collected on his travels to pay his way. I see. Well, I heard he had some fragments of a sacred sword that once belonged to the fabled Czech Queen of Sheba. But by the time he reached me, he had no pieces left of the sword. All he had was some dubious wares, splinters from our Lord's cross, thorns from the crown, nothing of interest to me. And where did the pieces of the sword go? He sold them off to swordsmiths and blacksmiths hereabouts. They just keep them lying around at home for good luck. If I had them, I'd forge them back into a sword. Can you even imagine what power it would command? If you could get me all the pieces of the sword, I'd repay you very handsomely. Are you sure the Queen of Sheba's a Czech queen? Who else would she be? Have you not heard of her? In the Bible. Isn't it a bit strange that some pilgrim would have something so valuable? Are you suggesting you might have been lying? Well, people aren't to be trusted, but this is nothing to joke about. God would smite him in a flash if he made light of holy relics that way. Meinaatko? What kind of power did this? Aina voi ostaa asiasta kusettaa. It brought its bearer good luck in combat and protection from enemies. Where can I find the parts? Like I said, the smith hereabouts bought them from him. They say the largest pieces with the rat-eye swordsmith. Jeesus. Bastards probably won't want to sell. But if you manage to swipe it somehow... No, en oo varastamassa I kyllä. could use a sword like that. What if you sold it to me? Well, everything has its price. But this one would be expensive. Getting hold of the bits is one thing. Forging them back together is quite another. That tinkerer from Rat-Eye couldn't manage it. It just sounds very interesting. I'll ask them and see what I can. No, aina voi yrittää, mutta mä kyllä rupeen vielä juoksentelemaan ympäri vitun maata. I'll pay you well. Jotenkin palasten perässä nyt. Ei sun sattuisi ole mitään palasia täällä. Ei varmaan. Ceremonial mace. Sulla löytyy mace. Miten mä käytän mace? Enkä akseen. Vaikka kyllä pitäisi ehkä, mutta... No aika turhia aseita silleen, jos miettii. Tai no en tiedä, se vähän riippuu, jos sulla on tietysti hyvä skilli, niin sitten ei varmaan ole mitään ongelmaa, mutta... En oo oikein koskaan iskenyt muuhun. Shepherd's knife. Eikä mulla nyt se oo sitten aktiivisena questini. Ei oo hyvä. Kiitos. Kiitos. Seuraavana. Siis nää Sasao-tyyppien armorit on kyllä ihan siistit, pakko sanoa. Retain ja Sasao-tyyppien armorit on, tai noin värit on mun mielestä hienoimmat. Retain on varmaan hienoin kaikista.
Skalitsikin oli ihan okei, mut ei se kuitenkin mun mielestä oo yksi niinku parhaimman näköisiä noita värejä. Tietysti kaikilla on eri maku, mut niin. Mikäs? Eiku tää on tää Butcheri. Kato perskun. Tämä jätkä. Are you in need of a helping hand, Master Butcher? Helping hand? No. But I've got a problem with supplies. I understand. The roads aren't safe these days. No, that's not what I meant. Beef and pork I can get plenty of, but the burgers here have a taste for aristocratic food. And maybe you can help me with that. You want me to poach game? Heaven forbid I would ever suggest such a thing. No. You would have to get it by, other means. I don't want to spoil your plans, but game doesn't grow on trees. No, but if you happen to be walking in the woods and, came across something, if you see what I mean. Alright. Let's say I'll take a walk in the woods and I'll come across something and bring it to you. Excellent. I'm glad to see you speak. No en mä varmaan kyllä tätäkään rupea tekemään nyt tällä hetkellä. So I can see what you can do. And don't worry, you'll be well rewarded. En mä rupea tätäkään hommaa nyt tekemään, mulla on noin 3 muuta tossa mitä mä teen nyt ensin. Toi saattaa kyllä jäädä aika myöhäiseksi. Ei tämmöset rosvoilutehtävät oikein innosta. Mitä vittu sä kannat, kysy vaan. En tiedä. Jännä. Oliko tää mitään muuta? Kukaan muu, joka antaisi jotain tehtäviä? Ei taida olla. Eipä oo, ei. Ei ole eikä muuta. Tuolta Innkeeperilta tietysti vois käydä kysymässä että löytyykö täältä jotain juttuja. Innkeeperi vois kertoa mulle asioita. Innkeeperi kertoo mulle asioita. My respects to you, sir. Doesn't even need help. Depends what you're willing to do. There was one troublemaker around here not long ago. We dealt with him. He was selling some relics, claimed were miraculous. There was nothing but worthless trinkets. The villagers sent the bloody swindler packing so fast you couldn't see his heels with dust. All the way to the Dechko, I believe. I reckon he won't last long there either. And there's another thing. Of course, it's your own Scalix, folks. Se vittu charlatani vai mikä se Some on? of them at the monastery. Talked to Johanka a few times. She's working her fingers to the bone taking care of the injured ones there. I'm sure she'd welcome some good Samaritan who'd lighten her load. That's all I can think of. Aika siinä. Take care now. No mikä vitun? Aiku Mikäs tehtävä tämä nyt sitten? Se on se vitun charlatani, tuo jätkä. Ladies and gentlemen. Ja tämä jätkä. Joka me tavattiin silloin kun me pelattiin Teresalla. Where do I know you? What? Of course, my dream. You were in a boat made of bone. And I put a Joo, crown of thorns on you. näin taitaa asiat olla. Right. Tell me about this dream of yours. That dream. Yes, that dream has come true. I dreamt that a young man would become my apprentice. My own pupil in the trade. And that's supposed to be me. Oh well. What's your name, young man? Henry. Henry. A powerful name. So, Henry, are you ready to become my apprentice? First, tell me,
Who are you, and what do you do? Me? I am an unworthy, low, and miserable servant of Providence. Scholar or merchant? Believer? Se näytät joltain saatanan poppamieheltä. I wander the world without hope Multa or kysytään. family, with only my wagon, offering miracles to those that need them. That's who I am. Without home or kin, I wander this world with my wagon, providing the miracles that people need. Ointments, relics, aromatic herbs, rare talismans and amulets for luck. All these things I have. What exactly does it entail, becoming your apprentice? A lot of work and strenuous labor. Knowledge of medicine, theology, and white magic. You have to study the great works of the ancients and devote your time to understanding your fellow men. Listening to them, learn to read their souls. No sama kai toi, ihan sama. Nothing to it. That's why God has sent you. Alright, I'll be your apprentice. Wonderful! Oh, glorious day! I have a successor in my work. So, how do you plan to start training? With a test of your practice. Oh. I have my eye on 3 rare objects of great value. Sadly, they're a little difficult to But just so we're clear, I'm not stealing anything for you. Niinpä. Who said anything about stealing? You said these are valuable things you're after. I don't suppose you can just pick them up anywhere. Valuable for me because I know their power and strength. For an ordinary mortal, they barely mean anything. No. Well, that's fine then. First, I need a tooth of Saint Procopius. Then I'll need a branch from a topping out hung on a church. And finally, a talisman for luck, a passion. Bloody hell, that's a lot. Alright, one thing at a time. About that tooth, it's going to be slightly more complicated. Yes, it would be very difficult to gain such a rare relic, of course. That's why I Mitä vittu mä sulle hampaan kaivan? I'm listening. A layman named Me voi ottaa omasta suusta. Taas sulle. Oh no. that I found out he has a sick tooth. Joo, kiva. How did you find out he has a sore tooth? As it happens, he told me at the tavern. But that's not important. And how am I supposed to get the tooth? I haven't the faintest idea. You'll have to think of something. But maybe you'll be able to persuade him to let the blacksmith pull it. Wouldn't that be swindling people? It is. It isn't. If I sell that tooth as the tooth of St. Procopius, then it certainly is deceitful. But if I sell it as a tooth from Procopius of Sasau, then I'm cheating nobody. Does it really matter whose tooth I bring then? Of course it does. The name Procopius in this holy land is shrouded with mystical power. Sometimes I might play a trick on someone, but I assure you, I'm no swindler. Fine, I'll get it from him. Wonderful. This topping out, what's that? You're not a carpenter, it seems. No, I'm a blacksmith. I see. Well, a topping out is a decorated spruce or conifer tree hung on top of the roof of a new house to bring good fortune, God's blessing. And all we need to do is break off a branch somewhere, buy a few ribbons, and we've got our own homemade topping out right there. You don't understand, young man. The topping out was sanctified by a priest, and it hangs on the highest church far and wide. You can't just replace it with a decorated branch. Fair enough. Ei sitten. That topping off is hung pretty high, isn't it? Naturally.
It hangs on the rooftop according to tradition. And the church is tall. And how am I supposed to get it down? Damned if I know. But they had to get it up there somehow, didn't they? Very well. I'll get it. This player's talisman. Where am I supposed to find it? I actually have a specific one in mind. In there's a dice player who always has a cat's paw that's supposed to bring him luck. A cat's paw? I thought players bring along a rabbit's paw for luck. I thought so too. But this man is winning one game after another. Cats are clearly even more powerful than rabbits. Oh. How am I supposed to get the talisman from him? I haven't a clue. It won't be easy, but I'm sure you'll find a way. We'll see. Pitääks mun pelaa jotain vitun dicea? Totta siis. Get you the paw. I'll get looking for those things then. Excellent! You do that, my journeyman. Good luck. Alkemi pickpocket. Miten tollain jätkä pystyy opettamaan mulle pickpocketia? Mitä vittua? Ei kai siinä. Mut joo, me voisin pitää tässä välissä pienen ruokatauon, niin mä tuun kohta takaisin. Joo. Että juu. Sitten kohta taas.
No niin, ja takaisin. Ruokatauko pidetty. Ja sit lähdetään tekemään Matthew ja Fritzin tehtävää. Ja sen jälkeen voitais tehdä toi Charlatanin tehtävä. Että. Joo. Ihan mielenkiintoinen homma. Ton on vissiin aina tehnytkin. Tää on näin. Joo. Eikä siinä sitten vaan Rätei Millille ensimmäisenä puhuu tolle Teresalle. Me mietin nyt kun on ruvennut tekee enemmän näitä pelailuja nyt tän mikin kanssa. Niin, pitäis varmaan miettiä sitä vaihtoehtoa, että alkais käyttää suomenkielisiä näitä. Tänään nyt on suomenkielisiä näitä videon nimiä ja näin. Suomentais ne vaan, ettei sen puoleen. Tää vois toimii periaatteessa. Mut sitten taas jaksaanko mä lähteä kaikkia videoita niinku erikseen muokkaamaan tekstejä suomenkieliseksi. En mä tiedä, ehkä se on vähän semmonen pitkä prosessi. Sit pitäis vaihtaa kaikki thumbnailit ja nää. Ehkä mä annan sen olla vaan nää, koska kuitenkin mä joskus ajattelin, että mä käytän tätä kanavaa on vähän tämmönen tietysti enimmäkseen suomen kielellä totta kai. Mut sitten taas joskus olisi kiva tehdä enkuksikin. Silleen, että olisi vähän niinku suomalaista ja sitten ulkomaalaisia tilaajia, suomalaisia ja ulkomaalaisia molempia. Semmonen kansainvälinen kanava vähän niinku ainakin mun suunnitelmissa. Että se niinkun uppoo molempiin katsojakuntiin ja näin. Et joo. Mikäs tää vitu pesekki haluaa? Kun sillä on tommonen merkki tai markkeri tossa noin, että hei, mulla on sulle tehtävä vittu. Is there any work here for carpenters? I'm not looking for anyone at the moment. Ei vissi.
Se on vaan toi turneen juttu vissiin sitten, en tiedä. What's the armor for? Are you afraid I'll jump you? Matthew and Fritz send their regards. They survived. My God, I'm glad. They helped me out a lot. And where did you see them? In Sassa. I bumped into them in front of the tavern. Where else? And how are they doing? Yeah. They're doing fine. The monks brought them back to health. But they don't have work, and they're in debt. You wouldn't happen to know of any jobs going for two lazy carpenters? Not here. And I think it will be the same in all of Retired. It's overcrowded with refugees and they're all looking for work. That's bad. Those two need work badly to keep them out of mischief. You know what they're like. I do indeed. Try the mills in the smaller hamlets. The miller in the Dechko is old. Maybe he could use some strong hands. I will. Thanks. Joo. No onneksi Ledetsko ei oo kaukaan tästä. Se on kiveen heiton päässä tästä. Tarvii kauas mennä. Niin ja tosiaan tulevaisuuden pelailuja mulla on tarkoituksena vetää uudelleen peluu tosta 2019 kodista, eli Call of Dutystä, se Modern Warfare 1, jonka jälkeen alkaisi sitten Modern Warfare 2. Mut mä yritän saada ennen niitä pelailuja tän Kingdom Coming hoidettua ja sitten hoitaa ne alta. Se alkuperäinen MV-pelailu ei lähde mihinkään, mut se pysyy siellä, mut mä teen siitä uudelleen peluun ihan kommentarilla ja ne. Se oli suunnitelmana. Ihan vaan koska, miksei? Se kiva päästä joskus takaisinkin peleihin, mitä on joskus pelannut. Ja RDR 2 pitäisi tehdä tätä Low Honor-pelailu, se mun mikä pelailu tällä kanavalla nyt on, niin se on High Honor-pelailu. Se pelityyli, millä mä aina pelaan, niin mun pitäisi kokeilla pelata se peli läpi semmosella tyylillä, millä mä en oo pelannutkaan vielä koskaan, eli Low Honor. Se on semmoinen kunnon outlaw. Se sit lähtee jossain kohtaa kanssa se uudelleen pelailu sitten. Että löytyy kaiken näköistä suunnitelmaa. Some extra pairs of hands would be useful. What do you have in mind? My friends, two survivors of Scallis, are looking for work. Semmoista pientä taustaa mun tulevaisuuden suunnitelmista tälle kanavalle. Why not? Carpenters would be helpful. There's a lot of work here at the mill, and I'm not as spry as I used to be. Thomas, my foreman, tries his best, but he ain't up to that kind of work. But they aren't idlers and drunks, are they? I only take in people who are willing to do hard, honest work. They're good men. From Scallis. Basically your neighbours. You have to help them. That's God's own truth. Love thy neighbour as thyself. Tell them I'll give them a chance. We'll talk about pay and a roof over their heads when they get here. Tää on jo kolmas jätkä saatana samalla ääninäyttelijällä peräkkäin vissiin taitaa olla. Eiku ei Charlatanilla taisi olla eri ääninäyttelijä, mut kuitenkin. Toi jätkä on näköjään aika monessa äänessä näyttelijänä. Missäs nää oli nää markkerit? Onks Eikäs? Joo, siis Sasaus on molemmat. Missä se vitu punainen merkki nyt sitten? Eiks mulla oo punaista tehtävää? Piti olla. Mitä vittua? Hää? Mitä vittua? Eiks mulla
Mitä? Nyt on ihan sekaisin. Siis mulla piti olla tää punainen tehtävä. Joo, tää Costly Floor. Outen Monastery. Joo, se hoituu siellä kanssa. Joo, ei kai siinä. Eli. Se vaan ei näy, niin... Joo, sehän sen selittikin sitten. Vähän aikaa pientä... Niinku... Tommosta miettimistä, kun mietti silleen, että mitä helvettiä, niinku miksi se punainen tehtävä näy. Sehän selkisi heti, kun katsoi journaliin. Eli joo, se sauhu sitten takaisin. Mut ihan ensiksi mä käyn siellä monasterissa, koska sit jos mä kerron niille, että hei, työ voitte mennä nyt tonne, niin sit ne lähtee sinne. Sit mä joudun juosta Ledetskoa takaisin. Käyn ensin siellä monasterissa ottamassa asioista selvää ja sitten kun mä oon hoitanut sen, niin sitten mä menen niitten luokse ja sitten ne saa lähteä. Tää on ajelta käsin viisasta minua silleen. Ei tarvii juosta erikseen mihinkään toiseen kylään. Tai ainakin yrittää silleen, ettei tarvii. Et joo, ensin monasterilla kyselemään vähän, mikä juttu tää on. Ja sitten Matthew ja Fritz lähetetään sinne Ledetskoon tekee hommia. Pääseköhän tätä vitun tietä pitkin edes muuten sasauhun? Tää näyttää jotenkin erittäin semmoiselta ei-tutulta. Onks mä kulkenut tästä hyvin? En varmaan kauhean montaa kertaa, kun en tunnista paikkaa. Minne tää oikein tulee? Mitä vittua? Eiku hei! Aivan, se tulee tänne. No, kato heti sanonut, että tästä mennään. Joo, pääsee tätä kautta. Se oli tommonen kiertoreitti. Vähän niin... Tai no kiertoreitti, kun tommonen... No, suorempi reitti. Ei tarvinnut erikseen kiertää tuolla. Hyvä tietää, että Ledetskosta pääsee tolla tyylillä nyt sitten. Tai tota polkua pitkin tänne. Joo, sitten kun monasterille puhun niille vitun munkeille siellä. Hei, mikä juttu tää on? Kenet noin hakkas? Hei, monasteri. Mikähän tää vihreä tehtävä oli? Eiku se oli se... Aivan, se oli se... Tiiliskivitehtävä. Mä hoidan sen sitten, kun mä hoidan nämä Matthew ja Fritz jutut. Täällä pitäisi olla jossain se munkki. Toi vissiin on tää. Joo. Brother Porter. You wouldn't happen to know about a brawl that happened here not long ago. Apparently it involved two carpenters who were being treated here. And they were fighting with a monk? The monk? Too bad I didn't see that. Oi vittu. Sure, farewell. No kuka sen sit näki? Mitä helvettiä? Mites tämä jätkä? Pystyykö mä... Etkä suutu mulle nyt, kun mä oon täällä? What do you... You wouldn't happen to know about a brawl that happened here not long ago.
Apparently it involved 2 carpenters who were being treated here. Etkä suutu mulla, kun mä tulin tänne. I don't have a clue. No voi vittu. Eiks kukaan tiedä mitään? Missä se overseeri nyt sitten on? Mitä helvettiä? Ei se täälläkään ollut se overseeri. Ei taida olla, eipä oo. Mitä nyt vittu? Mikäs paikka tämä nyt sitten? Onks toi se overseer? Oot sä overseer? Olet, sähän voisit ehkä tietää. You wouldn't happen to know about a brawl that happened here not long ago. Apparently it involved 2 carpenters who were being treated here. And they were fighting with a monk? I really don't know. Onko se nyt sitten... Mitä vittua? Stonemasoni. Tiedätkö nää Stonemasonit mitä? You've got no... Te. Aha. Mitäs tämä jätkä? Sinä. Teetääks Nikodemus jotain tästä hommasta? You wouldn't happen to know about a brawl. A monk? Oh, no idea. No mitä vittua? No. Missä se Elias on? Eikös täällä ole toinenkin munkki jossain? Tuo. Ke? Tiedät sä mitään? You wouldn't happen to know about a brawl that 2 carpenters got into while they were being treated here. No, dialogista päätellen kyllä näyttäisi. So it was you they fought with? Yes, it was me. And I hope I'll never have to see those wastrels again. They deserve to be ousted, but the debt? How are they ever gonna pay it? I really don't care. Let them live in penury. Brutes. 10+4, riittääkö se voittaa 8? Isn't that a little unchristian? You wouldn't want personal spite to ruin their lives, would you? Well, Näköjään riitti hyvä. idle threats, really. If they come and apologize, there's always a possibility of forgiveness. Take care now. Noniin, nice. Kuka vittu? Eikö toi on Milan? Joo, ei se oo... Niin. No niin, ja sitten kertoo noille 2. Nämä 2 täällä. Ja Fritzille ensimmäisenä. Sinä. Ja nyt et sitten oo mikään vitun itsepäinen paska. You do fucking see you. About your brawl with the lions. How the fuck do you know about him? Your best friend settled the matter. You serious? Absolutely. All you have to do is go to him and promise you'll pay the debt somehow. We won't forget this. Oh, on my honor. Thanks. No niin, sehän on hoidettu. Se oli helppo. No niin, ja sitten sulle. The miller and Ledechko would be happy to meet you. You really found work for us? Of course. Couldn't bear to look at those sour faces of yours a moment longer. Thanks, Henry. Only... What? The reward we talked about? Well, we haven't got 2 groschen to rub together. Yeah, that doesn't matter. You'll pay me when you have it. That we will.
Stop by and visit us in a week. We'll pay you back as soon as we get our first wage. I'd like you to teach. Certainly. I want to achieve my... You can't become a master. Well. No voihan ne. Sekin homma hoidettu sitten. Tai jossain kohtaa käy Liditskossa pyörähtämässä kattoo mitä sinne noille kuuluupi. Sitten olisi se Charlatanin tehtävä ja tuo mikä on tuolla. Toi vihreä markkeri, se pitää kans tehdä. Tää on se Charlatanin tehtävä, joo. No niin, eli sitten lähdetään tekemään sitä. Tehdään tää Charlatanin homma ensin ja sitten toi tiiliskivihomma. Barbara Copius. I'm at your service, Sir Knight. Doesn't look good. What? What are you talking about? Your tooth. But it hurts a lot, doesn't it? How do you know about that? Signs of a sick tooth. You have a bloated face, you're sweating, and the way you breathe is absolutely typical of the condition. You're a physician? Isn't that what I said? And if I can give you some advice, you should have it removed. There's a blacksmith down in the town. No. There's no way I'm putting myself in the hands of that butcher. I understand. But look here, I know about healing. I can go along with you and make sure everything goes as it should. You do that? Of course. Jesus Christ. I'm a grown man and I need an escort. You don't have to be embarrassed. Every man in the world's afraid of having his teeth pulled. I know, but even so... Let's go then, and get this over with. Tässä menee sit jonkun aikaa kun tonne kävelee vettä. No tuoksää vittu. Don't worry. It will hurt a little, but then you'll feel relieved. You'll see. If you say so. Eikö ei mun tarvikaan kävellä ensimmäisenä, on hyvä. Kaikkea sitä joutuu yhtä jätkää taluttaa saatana hammashoitoon.
I don't know. Isn't it a waste of time? Maybe it'll go away on its own. Are you mad? It won't go away, it'll just get worse. The sooner we get it out, the better. Yes, you're right. Yes. No need. I can't. It's embarrassing. I'm a coward and I won't be able to handle it. We're almost there. Just be a man about it. You're right. Let's go. All right, let's do it. Hold him tight. Let's do it. Ah, shit. Ah, look. It's out. Hey, want to keep it as a memento? I love it. Oh, all right. Ai että. No se meni. No sitten. Tällä jätkällä oli se kissan tassu tai se. En mä rupea mitään dicea pelaamaan, tai ehkä mä pöllin sen siltä sitten. Jesus Christ be praised. You must be that lucky fellow everyone's talking about. Lady luck has been good to me lately. Sure enough. But that can change quicker than you know. People say that you get help from a lucky charm. Is that not allowed? No, it is. It just interests me, that's all. Why? I'll buy it from you. You want to buy my cat, Paul? You're joking. No, I'm not. I'll buy it. How much do you want for it? Jumalauta, 150. See? In the end, it brought me more luck than I thought. Thanks. No ei tarvinnut pölliä sitä, mä voin ostaa sen. Sitä paitsi mulla on muutenkin rahaa jo 7 tonnia. Ei haittaa, jos tommosia ostelee. Sitten se topping, tai se toppingi, mikäli. Sehän oli tuolla monasterilla vissiin, jos sen paskaa puhu. Sitten se toppingi. Ja sitten sen charlatanin luo. Sehän on tuolla. Tuolla. Pitää kiivetä ylös asti ottamaan se voit paska. Kun mä täältä maan tasolta mä en siihen varmaan voi osua. Ainahan voi kokeilla tietysti.
Osui, mitä vittua? Aika hyvä. Osuin maasta sinne. Yllätin jopa itteni, mitä vittua? Nyt oli oikeesti aika munkky. Yllätin itteni. Osuin siihen niinku maasta. Mitä helvettiä? Ei tarvinnut kiivetä ylös asti. Sitten Charlata niille tavarat. Nyt katsotaan mitä siitä eteenpäin. God be with you. Ooh. I went to look for those items you wanted. Splendid, splendid. So, show me what you've got. The tooth of layman Procopius, which definitely isn't holy. It isn't. But then again, one day, it could be. You never know what course a man's life might take. I suppose not. But it wasn't easy to get, so if anyone's the miracle worker here, it's me. Calm now, don't be sad. Hei, bandit se. Mitä vittu? One cat paw for luck. Marvelous. Let's just hope it brings us luck as well. Holy Trinity dies. A branch from a Bliss topping out. Excellent. And how did you get it down? I had to shoot it down. Watch out for this man. He's a regular William Tell. Well, there wasn't any other way. So, we've got all that sorted out. And now, the next one. Go on. Shaking with anticipation. There's one more thing. It's rather complicated and, together. What thing? A shroud. A shroud? Yes. A burial shroud of someone who passed away not too long ago. I'm just supposed to take a dead person's clothes. Christ knows. I need a burial shroud. The precious enveloping garment in which the deceased is buried. And does it matter who I take it from? It needs to be someone who lived an honest life. And I have just the fellow. A good man by the name of Lokota who recently passed on. Right. So where can I find him? His family is waiting for the funeral. For now, he's lying in the small church in Sussex. And who was this Lokota? I know only a little, but according to the locals, he was an honorable man. We should certainly try to ask him out. Voi peräreikä. Ja Grave Digger, tiedätkö tämä jätkä jotakin? Who's the man who died? The one who's lying in the church? That was old Lokota. He was a respectable fellow. And how did he make a living? He was a butcher of some renown. Was he a local? Oh no. He came here from Blarsham because of an argument with his brother. We weren't too keen on him at first. His trade took customers away from our old butcher, you see. But we soon realized he was a decent man. And we all grew to love him. Alright. Sad loss. What about his family? His wife, Lucy, passed away a long time ago, or so. He was never the same since then. He never laughed from the heart anymore. But he's left 2 sons behind, Peter and Mark. What are his sons like?
Oh, they're sturdy men. Sturdy and straightforward. Mind you, Peter doesn't have any sense of humor that you notice. He takes everything as seriously as a sermon. Mark's a more open sort, and a little superstitious, but don't make fun of him. Thank you. That's all I needed to know. Eli Petteri ja Markku. Suomalaiset, oh no. Onks mulla mahdollisuutta? Et nyt jumalauta, hullu saatana. What are you doing here? You have to sit down. Mitäs jos ottais 2-4? Koska tuolla nyt on kuitenkin porukkaa tuo kirkossa nyt tällä hetkellä, jos siellä ei sitten illemmailla enää olisi. Tai siis keskellä yötä lähinnä. Täällä ei nyt oo ketään, ovi näyttäisi olevan ainakin kiinni, et ei kai tää varmaan ketään. Mitä helvettiä, on täällä joku silti. Kuka perkele sinä oot, kysy vaan. Markku liukuttaa. I hope I can be a... I see one of your kin's passed away. My old father. We're all gonna miss him. Can I say my farewells to him? I'm sorry. I don't know you, and it's important not to disturb the dead. I want my father's soul to depart in peace. I see you're taking care of your father like a true Christian. I'm trying. My father, God rest his soul, deserves nothing less. How have you made sure his soul can depart peacefully? He's lying in the church where someone from the family watches over him day and night. And the windows are wide open, so there's nothing to stop his soul from moving. Did you leave him any of his personal belongings? He always said he wouldn't let anyone take his cup, even after his death. Besides that, he also has a shroud and some spirits. And have you made atonement for his sins? What? Why? I'm sure he was a good Christian, but no man's entirely free of sin. If you want to be sure his soul can depart in peace, you'd be wise to take care of that. Holy Mary, Mother of God, if my father's soul is at risk because of me, I'll never forgive myself. What should I do? Now, don't worry. It usually only requires a trifle. All you have to do is donate some of his belongings to those in need of charity. Right. But what? Money? Or food? Something more personal. Maybe his funeral shroud. Of course.
Of course, that's a good idea. I'll take it to someone needing right away. But wait a minute. You have to watch over your father. I'll take you to him. You do that for me? Thank you. Go to the infirmary. No sehän olikin helppoa. There's a lot of people in need there. No sehän oli helppoa. Tos nyt ei vaan tuu mitään sanomista, kun mä annan sen silleen, kato. Enkä vie sitä sinne monasteriin. Kun se mainitsi sen monasterin tai sen. Tää on ollut ihan hyvä tää. Ei olla jouduttu mitenkään ongelmiin missään vaiheessa. Missä vittu tää charlatani nyt on? Mitä helvettiä? Te. Oot sä niinku tosissas nyt sitten? Ei burger. Siis mitä vittua? Missä tää jätkä nyt oikeesti on? Aha. Eli mä oisin periaatteessa voinut mennä tosta läpi. No ihan sama on täällä. Ja se nyt niin kaukana ollut. Ei charlatan. Ei koira. Tosiaan nää koirat ei enää hauku mulla, kun mulla on se dog-personi tai se. No niin, charlatani, ylös nouse. I have the shroud for you. Have you now? Good work. Yes, well, it wasn't easy. I'm sure. That's also why. Good luck to you. Tää on keskelyötä hirveet rähinät. Fuck! Henry! Delay them! What? How? There's a reward for you in the trunk. I'll see you in the next go. Break it down! Oh no. All the rioters back. I must call my people need me. Mitä vittua? Siis täällä. Bandage. Ihan hienot vaatteet ja näin. Miksi sulla on yöpaita päällä? He swindled me too. I came here to throw his potions in his face, but it looks like he hasn't been home for a while. He probably ran away before his trickery could catch up with him. Bastard! Either way, he'd better not show his face in this town again. Let's go! Onneksi toi meni noin helposti, ei tarvinnut ruveta sen ihmeellisempää.
Nonni. Tosiaan hän on nyt sitten Ledetskossa tätä nykyään. Charlatani. Pikkasen vihaksi... Vittu mä en osaa puhua. Vihaseksi kaveri oli saanut koko kylän vittu kyläläiset. Yeah. Yeah. Joo, nyt mä teen ton tiiliskivitehtävän tai tuon monasteris. Voi helvetti, no niin. Ensin mä laitan tänne noin mitä mä sain tuolta Charlatanilta. Podjälsjäud. Mä laitan nyt tonne, sama kai se on. Ilokuut hardiin. Ja cobweb. Ja sit nukkuu. Ja otan sit tohon vähän yli 10. Tai siis nukun vähän yli 10. Luulis, että suurin osa porukasta on hereillä siihen aikaan. Ketä tarviikin näihin tehtäviä näin. Pienet venytykset taas siihen. Pitää syödä jotain. No dried meatia, mun mitään muutakaan oo. Joo, ihan tarpeeksi hyvä jo. Niin, ja sitten... Sitten syödään tässä välissä. Mitäs tää tekee tää Powdered Unicorn Horn? Impaired Manliness. Mitä? Mikä toi juttu oli? Niin. Woman's Brew. Random lehmä nyt. Sitten tää tiilitehtävä, tai tämä.
Mitä nyt vittua? Te. Se jätkä on tuolla monasterissa sisällä. Onko se tosissaan nyt sitten? Dean. I've been sent here from Talmberg. I'm to speak with Vittu the sä one oot taas responsible for paskanen. construction. Gotta be the master builder. Or with our brother, the overseer. What matter is it you're here about? It has to do with the stone for construction. Ah, then that's a matter of supply. You'll want to talk to the overseer. He knows more about that sort of thing. His study is right above us, more or less. Go up the steps to the left and then head back in this direction, almost the whole way. Farewell. No niin, overseerille juttelemaan. Silleen kohtelias laskee vaan vartijana hyvin. Et suutu mulle. My respects to you. I've come in the name of Sir Divish. I'd like to have a look around the spot where the accident happened. And why is Sir Divish interested in that regrettable accident? We'd like to know what role the masonry had in it, or at least its quality. I guess it played a crucial role, but I don't intend to stand in the way of your investigation. I've already made sure the poor man was well taken care of. That's enough for me. Thank you. I appreciate it. They sent you a letter from Talmberg. Really? Hand it over then. Oh no, I'm not the messenger. They sent it earlier. And it still hasn't arrived? It depends on who the letter was passed on to, but I'm sure it will find its way here in the end. Who's in charge of purchasing materials for the construction? Mainly it's me. I pay the fees and make arrangements for delivery, but those in charge of the actual building take care of the rest. I'm not knowledgeable when it comes to the quality of stone. They had the red stone delivered from a long way off. They take care of storage as well? Yes, but usually whatever arrives is used up straight away. The construction is in full progress. Do you remember when they brought the last delivery of stone? Yes, it rained a lot that week, so they let the carriage sit right outside of the gate on the other side of the wall. It took some time before it was dry enough for further transport. And there wasn't anything strange about it? A little strange, I suppose. Usually they bring us a large block of stone, which the builders cut to size. But this time it was a number of smaller pieces. No one complained. They probably saw it as less work. I heard that you were late with your payment to the Talmberg quarry. That's true. We ourselves had late payments, and it took some time before we gathered enough money to pay. But that's happened in the past. Good luck to you. Mikä siinä? Toivottavasti tää nyt menee silleen niinku tää on yleensä mennyt. Et mä en unoha mitään tästä jutusta. Sitten sen jälkeen mennään ottaa tot Johankkaa tonne. Ja sitten tehdään sille Sebastianille niitä kuumanin tappamisia. Eli metsästetään kuumaneita sitten sen jälkeen. Sinä, ukko, et sä et oo. Sinä oot Master Karel. Good day to you. The overseer sent me. You're to show me the place where the accident happened. Like I've got time to spare to show you round. He should have done it himself. Why do you want to know, anyway? Because of the Talmberg stone. If they really are delivering poor quality material, then there should be consequences. I'd be interested in what kind. But I'm guessing the Overseer likes the idea of cheaper stone, right? And have you noticed anything else going on? Of course. It's a construction site. Things are always going wrong. The men are always complaining and the work isn't being done fast enough.
So it's just like any other building work? Essentially, yes. Occasionally someone brings in bad wood, or a man cuts off his thumb and blames it on a bad omen, and then there's all these rumours going round. I'd be interested to know what the men talk about. Rumours being stealing, which men from the monastery go to visit women, how the work's going, normal things. It's only the talk about the curse that's not in the normal run of things. And then there's that devil's skull they dug up. Who's stealing? Could someone be stealing the stone? According to the rumours, everyone, from the abbot and the custodian down to the lowest labor. It's like with whores and dice. There's no protection against slander. And something gets lost here and there, that's true. But nobody stole any stone. There wouldn't be any left if every man here started helping himself, would there? You talked about the devil's skull. I did. They say it was found in the hole dug for the foundation of the scaffold. They moved it so it would do its harm elsewhere. But I wasn't there to see it, so I don't know. And who might know more? Shouldn't you be investigating the stone? Leszek's in charge of the scaffolding, so ask him if you really have to know. He might tell you something. Tää kaveri on aika Where's the scene of the accident? What didn't happen on pahalla tuulella koko aika. was at the outbuilding next to the church, right under the long sister who's in charge there. You'll easily recognize him. He dresses up like he owns the place. Joo. Look around for clues. No tämä jätkä eikö vaan? Smola. Can you tell me something about the poor wretch with the broken head? Yarek, he was a decent person. You could rely on him. He was honest, went to church. Why do you want to know? Did he have any enemies? Somebody who would want to... kill him? You think someone threw that stone block on his head? You're looking for the culprit, and have a look at the stone. Who's in charge of the place where the accident happened? Me. I watch over everything here, and when necessary, I go to see my master. He is kept busy enough with the construction of the church. And are you responsible for checking the stone? Yes. We tested what load they could handle and how much they crumbled during dressing. But some of them must have been more weathered than we thought. Where were you when it happened? I'm not even sure. Somewhere else. I ran over when I heard the screaming, and they were already taking him away. Did you notice anything suspicious? No, I didn't. These things happen with great building works. It wasn't the first time, and God forgive me for saying it, but it won't be the last. Mitä vittua tässä nyt tapahtuu? Ois hyvä perse, pitää katsoa läheltä nyt. I heard you found something. It's true. I dug it up during work. I then ran away with it and got rid of it so the others wouldn't see. But rumors spread anyway. Sillä kaverilla oli niin hyvä perse ton jätkän mielestä, että se piti katella oikein lähietäisyydeltä vittu. Demon skull. Here. On holy ground. In the middle of the monastery. But it was outside the monastery walls. Where exactly? Is there anything else there worth seeing? Nothing but scaffolding. We started digging there to set foundations for extending it. And are you sure it was a devil's skull? I know what I saw. I can recognize a human skull. This one had horns, like the devil. Besides, that thing gave off a diabolical stink. And where is it now? What did you do with it? I was taking it down to the river to throw it in. Only I dropped it at the top of the slope and it rolled downhill. The devil alone knows where it ended up. I'll see if I can find it.
Eikä siinä lähdetään kattelee juttui. No vähän sattu jalkoa, ei voi mitään. This has to be the stone that hit him. I'll take a piece of it. Maybe someone will recognize it. Nyt menettiin se kallo. Tai se. Muistankohan mä ulkoa, mistä se löytyi. No aina voi kokeilla. Olisiko se ollut mikäs vittu tämä nyt on? Moonshine, mä tarvitse, kiitos vaan. Siinä, löysin. Muistin ulkoa. Hyvä mie. Sit kun ton vielä sais tuolta. Noniin, siinä. It looks genuine, but I'm not capable of judging. Muistin. Hyvä mie. En mä nyt random taloon on menossa. Hitto kun sitä tehtävää ei voinut tehdä, mistä sais sen kämpän. Tai no, jos mä tajusin oikein, niin siitä saa kämpän, mut... No hitto kun sitä ei voinut tehdä. Pitääks mun käydä nyt näyttää tot kalloa sit jollekin? Sit se on mulle rakettaa sit, että vie se nyt helvettiin mun eestä. Where's the knacker in Sasa? He lives between the rat house and the church. Thank you. Alright. Tää ottaa tää hevonen mukaan tästä ne. Yeah. Ja sun on varmaan pakko käydä tässä välissä myös pesulla. Se on taas niin paskanen, ettei voi muuta vittu sanoa. God save. How may I help you, good night? I'm interested. So what are you in? Get myself. That can be. Fine. I'm sure you. God bless. Sitten se näkkeri tai se jätkä. Eikö se oo se vitun... Mikä se nyt on se? Se. No. Gravediggeri tai se. Sanotaanko semmosia näkkäreitä? Kai niitä sanotaan.
Joo. No, voit sä nyt? What are you doing here? You after something? My respects to you. I found this skull. People are saying it's the skull of a demon. I don't know. It certainly looks like it, with the horns and all. Well, let's see. Those are deer antlers that someone's fixed for this human skull. It's not a devil, just a bit of devilry. I'm glad to hear it's not the real thing. Someone must have put it there deliberately, knowing that's where they were due to dig. And they put a lot of work into it too. The horns are held on tight, even though it was lying in water. Whoever did this was skilled bugger. No mistake. Good luck to you. Hei, se on varmaan joku sieltä, joka sen visti menemään. Something you're looking for here? Anything else? Joo, lähdetään kattoo seuraavaa hommaa. Cucumber. Eikö se ole tää vihreä merkki nyt edelleen sitten? Oletettavasti. Ai niin, mä sain perkinkin. Mitä vittu? This full developers more about the skull and how it could no, main leveliin sain jutskan. As long as your reputation is high. Pitäisikö toi Google Hero? Se on varmaan ihan hyvä. Se on ihan hyvä, voisin sanoa. Paljonko mun nyt on sit skillit tää? 1, 1, 1 ja 1, joo. Eikö siis niin, plus ykköset kaikissa? Niinku pitikin. Kellehän toi vitu kivihomma piti nyt sit käydä näyttämässä. Eikä mun tarvi sinne Guarille takaisin mennä. En mä jaksais lähteä juokseen taas Tallenbergiin. Ja Brother Porter. Mitä se nyt on Porter? Can I take a look at what's got it? Se vaan niinku, joo, no.
Stonemation. I'm at your... Did you see the accident that happened here? I didn't see it. I was down at the bottom and I heard something rumble and then screams. I ran up and helped to carry him out. Did you notice anything suspicious? Oh, no, I didn't. All I saw was a man with his head caved in, lying trembling. I never want to see anything like that again in my life. Farewell. Siis keltä mun pitää nyt vittu käydä kysymässä tosta kivestä? Eikä mun tarvi sinne vitun Tallenbergiin oikeesti taas mennä. Missä on Lesiakki? You know the head they found near the scaffold? What about it? Someone put it there on purpose. After they stuck horns on it to make it look sinister. What a ridiculous thing to do. Who's responsible? And where did he find the skull? I don't know. But I tried to find out. Have you seen Lesha, the scaffolder? I saw him. What do you want? I want to talk to him about the head he dug up. Really? That's interesting. Why? He asked me to meet him at the scaffolding tonight, so he can tell me something important. Said he wanted to confess something. So he did have something to do with the skull. You knew it? Maybe. But I'd wager someone made him do it. He doesn't seem the type to come up with something like that on his own. I'm planning to go and meet him. Will you come with me? It will be safer with the two of us. I'll go. Very well. We'll meet at night. If I'm not down at the bottom, then look for me at the top. All right. Jos... Kerkeekö mä käydä tuolla Tallenbergissä? Vitality. Kato, sain perkin siihenkin. Olisiko toi hyvä? Sehän voisi olla ihan jees. Etkö se Tallenbergissa käydä kysymässä tosta kivenpalasesta? Kärkäänkö mä? Kai mä kärkään. Mun mielestä kun sä otti ton kiven palasen tai sen tiilen palasen mukaan, niin sä voit vaan... Tai oletettavasti sun pitää... Tai voit käydä siellä ite... Voi perus. Kivikaivannolla näyttämässä sitä. Kai sille muutakaan käyttöä oo. Mä en tiedä, siis pitäisikö mun kuitenkin noille millereille tehdä vähän hommia. Nyt taas sit rupes kiinnostaa, vaikka mä sanoin, että en tee mitään ryöstelyhommia. Mutta noille millereille vois tehdä kyllä.
En tiedä, pitää miettiä. Kun ne millerit saattaa auttaa sitten tietyissä tehtävissä silleen, että ne kertoo tietoja ja tälleen. Et ehkä se on ihan vörtti auttaa niitä millereitä. Käydään kattoo, sanooks ne mitään siihen kiveen. Ainakin toi B näyttäis ehkä viemään sinne Guarille. Et ehkä mulla on ihan oikea idea tässä hommassa. Mä pitää toivoa, että kerkeen sinne Sasauhu takaisin siksi illaksi. Kello nyt on vasta 2, okei, ei siinä mitään. Tää Rätsikin hevonen on edelleen täällä Tallenbergissä. Ei se Rätsikki ei kiinnosta. Se on sille aivan sama, ei vittu ihan sama. Et pitäisikö nyt kun kerran täällä ollaan, niin käydä ne waffelrakit pöllimässä. Sille Wojciechille. Samalla kai se hoituu tässä näin sitten. Tää vaan laittaa tallennus silleen, että jos sattuu käymään silleen, että kaikki kusee, niin sitten ei ainakaan tää kivitehtävä kusee. Rupert. I'm at your service, Sergeant. Here's the cursed stone that caused so much damage. It's old and weathered. But this isn't my stone. What? Well, this stone isn't from my quarry. See the grain? That's not from the weather. The stone is from somewhere else. Did you send the last delivery of stone in smaller pieces? No. Why would we do that? We always deliver it in big blocks. It's easier for us. That's odd. They told me they were glad you got them smaller pieces, so they had less work to dress it. But that's not possible. It seems the stone you sent never arrived, and they got this instead. Unthinkable. I delivered the last shipment myself because I wanted to exchange a few words with them, and nothing happened along the way. Then someone must have replaced them on site. But what would the builders have out of it? To replace it, and then say we sent it? I don't think the builders know what happened. Most likely it's someone else who has their fingers in this. A thief? No mä nyt pistän pistän tallennuksen tähän kohtaan. Ennen kuin mä menen tonne Tallenbergiin itteensä. Sitten mä katon paljon mulla on noita snapseja jäljellä vielä.
tarviiks niitä ostaa lisää. Ja sitten ne Wojciekin Waffenrockit. Tarviiks noita ostaa? Ei 13 meni hyvin. Tarviiks noita Waffenrock... Tai siis noita... No. Ei mitään. Mistä mä vittu puhun? En tiedä. Meni sanat sekaisin. Niin siis snapseja ei tarvi ostaa. Et mä käyn nyt hakeen ne Wojciekin Waffenrockit sitten. Täältä Tallenbergistä. Täältä. On vissiin tuolla alhaalla. Hienosti menit alas. Onks ne tässä laatikossa vai jossain muualla nyt sitten? Mitä vittua? No niin, onko se täällä laatikossakin jo? Noniin, joo. Nice. Siinähän nuo. Lockpicki sain siihenkin perkin vielä kaiken lisäksi. Aika nice. P-Man, mikäs se sellainen? Starting position when lockpicking. Drunk, but it will be also be 30% noisier. Kännissä voi avata lukkoa paremmin. Jätetään tää ovi kiinni, ettei kukaan huomaa, että siellä on kukaan edes vittu käy. Ei todistajia, kukaan ei nähnyt mitään. Pikkasenko ovella kaveri nyt? Sitten mä laitan ton questlogin ton Wojciekin homman tohon noin. Mikä homma se oli siellä? Siis toi... Ei mitään. Hommasin ihan väärää hommaa kattelin. Niin, ja sitten takaisin Sasauhun. Menen kyllä varmaan fast travelilla tän homman. Tästä ei tule mitään hirveän vaikeeta vastaan. Päästään suht helpolla tää läpi, tää matka. Ei tullut mitään vastaan, hyvä. Päästiin ilman ongelmia.
Vittu. Joo, tänne kuorille nyt seuraavana sitten. Hitto kun tuli niinku... No, mikä aivastus, kun siis... Haukotus. Mikä toi... Te? Mitäs Karelle? I'm honored that a knight such as... The skull is a fake. Someone fixed horns on a human skull. But where would they get a human skull? And why would they do it? Maybe to frighten the workers? Raise the price? But that wouldn't help anyone. It had to be some idiot's idea of a prank. An idiot who was nearly responsible for getting a man killed. I looked around. The stone that fell on that man is different from the rest. Yes, it's very poor. But we have to work with what we've got. We didn't have anything else and we couldn't wait for more. That's not what I meant. It's not the same kind of stone that came from Townburg. Someone must have switched it. But why would anyone do that? Maybe he was stealing new stone and replacing it with old stuff. Or to sabotage the construction, I don't know. But the carriage never moved. It rained a lot and we couldn't get any work done, or we'd have been up to our ankles in mud. So someone had to take it out without being seen. That huge piece of rock. It would take a few strong men to shift something that size. I know you're trying to help, but someone would have noticed. It couldn't be done without anyone seeing it. Meinaako noin? Mä en menis ihan takuuseen tästä hommasta. Roger Journey. En rupea mihinkään turnaukseen nyt osallistua. No eikä siinä. Sitten otetaan toi... miltä asti tää asia. Otetaan ilta asti. 23. Olisikohan 23 varmaan aika jees vai 22? Sanoisin, että 23 on varmaan aika ideaali tähän. Tähän sanoo, että pimeällä tai yöllä pitäisi tulla sen jätkän luo kattelemaan. En ollut minä. No niin joo. Torch. Ja sitten... Se on nourishmentti aika ylhäällä, voit syödä parit lihat siitä. Ja party potion. Bow skill arrows. Anticipation over there. Pitäis katsoa tommonen. Jos mä nyt muistan mitä tässä tapahtuu, niin se tulet tarviimaan tätä todennäköisesti.
I will look at the top of the scaffolding. No niin, kuka perkele heittää mua kiville? Saatana, no kukakohan se voisi olla, kyllä mä en sen tiedä kuka se on. Mä oon pelannut tän pelin muutaman kerran läpi, niin muistan ehkä kuka jätkä se oli. Mutta ne jotka ei tiedä, niin ei tiedä. Täältä on tosi kiva mennä alas sitten, kun joutuu saatana kaikki nää tikapuut kiivetä alas taas. Ihan helvetin hauskaa. Oispa vaan niinku joku hulkki tai semmonen. Vois vaan loikata vittu maasta sinne katolle. Tai teräsmies. Vois vaan lentää sinne. Mitä vittua mä selitän? En tiedä, omaa hauskaa taas. Sinä saatana. No. Ihan turha yrittää. Don't kill me. I'll tell you everything. Yksi esku riitti. Who are you? I'm just a worker here. He told me that if I take care of you, then he'll forgive my debts. I didn't want to, but he forced me to do it. Who sent you? Who's the master builder's helper? Young Smola. What? He was supposed to be here as well. He is. He went to the mill nearby when he found out Leshek was hiding out there. Fuck. What am I supposed to do with you? You tried to kill me. I was aiming to miss, on purpose. I wanted to scare you off, and then say I missed. Don't kill me, please. Fine, but I don't want to see you here again. Thank you. Se olisi voinut laittaa varmaan mitä pidätykseksi, ei pidättää ton tyypin, mutta sama kai se on laskea se menemään. Sitten alas. Alas täältä. Missäs vittu ne on tossa? Mennä äkkiä alas. Pystyis mä vaan loikata ne alas täältä? Se niinku noin. Seuraava tappelu. Tolleen. Se siitä. Noin ja. Vähän sattuu jalkoihin, ei voi mitään. Älä valita jätkä, sun jalat kestää kyllä. Noin. Sit pitäis varmaan... olisiko täällä joku vartija jossain? Jollei vartijalle mainita tosta, hei, että täällä on tämmönen situation. Ei pysty, okei. Okay. Et saatana tapa sitten Leshekkiä, se ei oo tehnyt sulle mitään nyt. Mä hoitelen sut perkele. Ja trespassing ite oot nyt. No aha. Se sit ylhäällä jossainkin.
En mä nyt halua, että se tappaa sen tyypin, niin sit nyt on vittu mitään järkeä. Et tapa sitä. Aha. Sit se on täällä ylhäällä. Vai mitä? What the hell are you doing? That's Leszek, isn't it? Yes, it's him. I found him. And now I'm taking him to the sawbones. I'd say he's dead as a doornail. You killed him, didn't you? Not at all. Look, he's still breathing. No sinä et ainakaan oo. Saatana napina, no niin. Book of Prayers. Reliable blade. Onks sä hengissä? Kai sä oot. Toivottavasti tosta ei muuten tuu sanomista tosta, kun mä tapoin ton tyypin. No ei kai siitä tuu, kun mähän pelastin ton. Ei noista vartioista koskaan tiiäs. Mikäs se homman nimi nyt sitten on seuraavana? No se on Division. On the Quartermaster of the Outcome of the Investigation. Smola sai vähän niinku karvaisen kohtalon itsellensä taas. Ei Quartermaster. Tämä on ihan hieno kuutamo tuo. Se on pakko sanoa. Todella hieno. Jos multa kysytään. Missä tää... Eiku hä? Mitä vittua? Eiku niin joo, aivan. Mut pitäähän mun jollain noista tyypeistä kertoa, että hei, tää jätkä kuoli. Tää on joku nukkumapaikka, mä voisin nukkua jossain teille. Tai sit mä vaan ootan ihan sama. Sama kai tuo.
Sama kai se on odottaa tässä sitten. Onneksi toivottavasti Lesäkki selvisi hengissä tosta jutskasta. Pitää käydä taas ostaa lihaa vähän lisää. Alkaa nyt jätkältä ruoka loppuu, tai sillä ei oo yhtään niinku syötävää. Niin kai täällä oli butcheri jossain. Ei kaupungissa. Olisiko se Protor Porteri jossakin? Unlock. Mitä? Aha. Mä pääsen monasteriin sisälle. Mitä vittua? Jesus Christ. This is the block that fell on him. What am I supposed to see? I don't know anything about stone. This stone isn't from Talmberg. Someone must have switched it. Someone from here? We have guards, and a wagon full of stone isn't something you can haul around single-handed. I'm telling you, it's not from the Talmberg quarry. I'll find out who's behind it. It was young Smoller. What? Smoller's the one responsible for all the thefts and death. He tried to kill me and Leszek, and God knows who else. Sweet Jesus. Where is he now? Dead. I killed him in self-defense. So is that the end of it, do you think? It looks that way. Leszek was helping him, but he's dead. So things should settle down from now on. God bless. Even so, we'll have to reconsecrate the monument. And what about it? Someone put it there on purpose. And the horns are fake. They were stuck on. It's definitely nothing to do with the devil. So someone really is plotting against us. But what does he hope to gain from it? I don't know. We'll try to find out. Good luck. No, eikä siinä. Sitten lähdetään tonne Tallenbergin suuntaan taas vaihteeksi nyt. Pitäisikö mun vaan toho? Eikö mä menen tonne? Vittu. Oi. Pien haukutus. Ja venytys siihen samaksi. Energy. Energia on 68. Pitäis päästä kaisimaan jossakin kohtaa tässä pelissä. Ja sit lihaa piti jostain aivan. En mä tiedä, siis kai sitä voi tosta Tallenbergista tosta Huntsmanilta varmaan ostaa. Eiku ei pysty, ei se oo mikään butcheri, se on Huntsmani.
Vai pystyykö? En minä tiedä siis. Kaiken järjen mukaan ei pitäisi pystyä. Koska se on huntsman, niin se ei ole mikään butcheri tai semmonen. Joten ehkä mä en osta sitä täältä, mä ostan sen sit Sasausta. Ja mä menen sinne kuitenkin takaisin vielä. Ei se friend indeed. Ai niin, nyt pitäis Vledetskaakin vittu mennä. No kai mä voin sinne ensin mennä siitä sit Sasauhun. Sitten sieltä, hei, Ledetskostahan me saa nostettua lihaa, aivan. Sehän sattuu somasti. Sepä sattui somasti. Käyn tuolla Guarilla ensimmäisenä. Ja sitten Division luona. No niin. Mitä Rupertti? Mitä jätkävät? You can sleep in peace again, Quarry Master. The monastery now knows your stone wasn't responsible for the accident. They had a crook in their own house to blame. Well, I'm glad to hear it. My good name is all I have. If people thought I sold bad stone that causes injuries... They'd buy their stone elsewhere. Exactly. But I have the best stone in the whole province. Anyway, I ought to show my gratitude. You saved my life. Good name. Thank you. No annoit sä mitään rahaa mulle tai silleen? Aha, ei saanut edes rahaa tosta. Haista nyt jo persen niinku. Kai se Division antaa sitten rahaa mulle. Vittu. Oisko Division niin kiltti, että se antais mulle rahaa tästä? Paljon kinnoksi. Mä kuitenkin aika hyvin selvitin kaiken. Mä oon ansainnut jonkunmoisen palkkion. Aha. Aina väärästä vasta sisään. Mitä vittua nyt? Tää? Missä tää jätkää? Mitä helvettiä? Mitä? Mitä? Missä vitussa sä oot? Siellä. Mitä vittua sä siellä teet? Miten sä edes pääsit sinne? Täältä kautta vissiin. Mitä helvettiä sä siellä teet? Kysy vaan. Voinko sä tulla ulos sieltä? Mulla on asiaa sulle. I've got good news, son. Noniin. The source of the problem was inside the monastery. There was nothing more to it. And the construction? Will continue. The master builder's helper was to blame for everything. With him out of the way, the work will run smoothly again. That's good. You've accomplished your task admirably, and I should reward you for it. Thank you, Sidonish.
Missä mun palkinto on? Haista nyt jo vittu perse. En mä saanut mitään tosta. Tosi kiva niinku. Reilu meininki. Return. En tarvi, kiitos. Fat Province. Sitten let's go. Matka käy. Tosin nyt mä unohdin kysyä siitä kämppätehtävästä, mutta kerkee sitä myöhemminkin sitten kysyä. Mikä obstacle? Yeah. Selvisin siitä. No niin. Täältä mä ostan sitten lihoa. Ja täällä mä todennäköisesti nukun ainakin yhden yön. Koska mun energia on aika alhaalla. 60 se näytti äsken. Jos en väärin kattonut. Mä edelleenkin arvittaa. Miksi mä en saanut mitään rahaa palkintoa tosta tehtävästä? Se niinku sanoo vielä kaikille, että mun pitäis palkita sut tästä hommasta. No et sä antanut mulle mitään, et sen mukaan. No niin. Ja butcherilta lihaa ostamaan. God preserve you, good. Tell me, is Alois still haunting you? No, he's gone forever. Ever since I let go of my old secret and made amends with God, I've felt as light as a feather. I sleep like a newborn baby at night. Thank you 100 times over, Henry. May the Lord watch over you. Lihaa. Dried meat. Pitäisikö sit ostaa nyt vaikka ihan kunnolla? Joku 50 kappaletta. $50 kipaletta lihaa. Tässähän on tää vitu charlatani. Moro moro, mitä äijä vittu? Mitä mä voisin sulle myy? Alchemy Stream. En tarvi. Huono lockpick, en tarvi. Tarvi sitäkään, enkä tota varsinkaan. Nice. Miks mulla oli jotain hämähäkin se etsiä taas, kun mitä vittu? Mistähän mä semmosen oon saanut?
fucked up. How do you like it at the mill, Fritz? Gotta be better than the mines. It's worse here than at Scarlett's. There you could disappear without anyone noticing. But here... But why would you want to disappear? Nimoy isn't here. No, he's not. But the local foreman is an even bigger ass. I'm not sure that's possible. You better believe it. I'd like to pay him back for everything and drown him in the river. Drown him? What's he done to you? It was the first or the second day. We had a disagreement and I told him off. And then, all of a sudden, we're fighting and that fucker just throws me in the river. I nearly drowned. But how did you get out? I thought you couldn't swim. I can't. They pulled me out. I was up to my waist in water. I see. Well, I'd be pretty fucking angry too. So you want to pay him back? Exactly. I don't give a shit about anything around here, but that bastard's in need of a good trouncing. I spoke with him briefly and he doesn't seem so horrible. Then you ought to try working with him. He's a sneaky bastard and arrogant. You should see how he puffs himself up when he's off to play dice with Lawrence. Who's Lawrence? Another mill hand? Aye, but at the neighbouring mill. They call him the Wren. Damned if I know why. Thomas goes there to play dice with him. What about the others at the mill? Are they awful as well? The miller's an old fool. He believes every word that comes out of Thomas's mouth. It's hopeless. And then there's the miller's daughter. She's a pretty lass, and kind with it. And what can she do? Nothing. Not that he stops from after you go to see her. But Thomas is the root of the problem. Do you think he's jealous? Is she a sweetheart? He might make puppy dog eyes at her, but most of the time he just struts about like a peacock. I really don't think she's the problem. And what do you want to do about it? Do you think you can come to an agreement? No fucking chance. Matthew hopes so because he likes it here. It's true the work's better than the mines, but the pay's worse. So how do you plan on dealing with it? Leaving? Perhaps. But first, I want to give Thomas a proper trouncing. I mean a real thrashing. And you think that will help? Maybe. Maybe it'll knock some sense into that fat head of his. Or he'll be too frightened to mess with me. That might help. So why don't you arrange a fight with him? If we win, he'll leave us alone. Oh, we could... What? We could lure him off someplace far away and then wait for him. Maybe to play dice with Lawrence. He would have to go through the dark woods. I'll think about it. No. Tässä nyt on mitään järkeä tommosessa. Jesus, what have you been up to? I've heard you don't have it easy here. So you spoke to Fritz then? I bet that wasn't quite how he put it. No, not quite. Apart from Thomas's name, the rest was mostly swear words. I can imagine. I've been hearing the same from him all week. The foreman here is a pain in the arse. He's trying either to wear us pro bono or force us to leave. Always forcing you to work, is he? If only. That wouldn't be so awful. But nothing we do is good enough for him. There's always some reason for him to yell at us. I can imagine. You know what it's like. We do too little, and it takes too long, and what we eat's worth more than the work we've done, and it's no fun listening to that sort of shit day after day. And the miller won't stick up for you. I would have thought all the yelling would drive him mad. Not really. We trust that loudmouth bastard more than us. He's got us down for a pair of parasites. I see. What's so stupid is the mill really needs us. They haven't had any hands here for quite a while, and the mill needs a lot of fixing. But with them around, we can't even get to work. And you definitely don't... You don't ever provoke him? I've already told you once, he's an arsehole. I'd say there's nothing we can do about it. If he wants to yell at us, he'll yell at us. Have you tried talking with him? What do you think? But that just sets him off.
He starts saying we're practically bandits and what he's going to do about it. That gets Fritz going, and he starts yelling too. And what do you want to do about it? Just run away? Actually, I'd like to stay here, at least for a bit. I never would have thought I'd like working in a mill, but not with him around. It's unbearable, and there's no one I can complain to. But you could. Me? Do you think they'll listen to me? They did once already, didn't they? They hired us because of you. You could have another word with them. Back then, making promises was enough. Now, it will be worse. You can forget about the miller. It's Thomas you need to convince. The miller takes his opinion seriously. So, will you do it for us? Again? Fine. I'll try and talk to him. I'm glad. But try not to get on his wrong side. You won't get anywhere with him then. I'll keep that in mind. No, ei kai siinä, lähdetään kokeilemaan mitä tapahtuu. Noniin Tomppa, jutellaan. I'm honored that a knight such as you takes an... So what do you think about the workers I brought you? If I hadn't put in a good word for them, the miller would have thrown them out by now. I heard them say something else. So they're complaining, are they? I provide for them, and all they do is slack off. Isn't it the miller who provides for them? He can't manage the work anymore. If it weren't for me, there'd be nothing left standing around here. But you need the help anyway. And they're pretty handy. Maybe. But they're in no danger of overworking themselves. They act like they're too good for the mill. And I saw them eyeing up Jane. Nothing strange about that. She's a pretty girl. She's of an age to marry. It's not marriage they've got on their minds. Have their way with her, then before her belly starts to grow, they'd have run for the hills. Look, we can reach an agreement. You need the mill fixed, they need the money. If they have peace to do their work, they'll be able to finish it faster. But... And then they'll take their groschen and leave. The mines will open again, and the faster they get their money, the quicker they'll be gone. But do you really think I can trust them to do it? Will they do their work and leave? And leave Jane alone in the meantime? Of course. They're not interested in the mill. They just need to... Voi Jeesus, näitten vitun... Once they've got enough, they'll have no reason to stay here. I never thought we could pottien kanssa. I've known them for a long time, and you can rely on them. Onneksi ne voi asettaa vaan jäähylle tolle. Alright. If they keep their part of the bargain, we can give them a few extra groschen. But woe betide them if they don't. You can tell them that. Good luck to you. No niin. Mitäs missä se... Tämä kaveri on? Onko sulla mitään asiaa? Good day to you. Are you happy with your new workers? They're good carpenters, but someone constantly has to stand behind their backs and keep an eye on them. Really? Yes. When I'm there with them, everything goes smoothly. But the moment I leave, I hear Thomas yelling. I've heard. I don't know what I'd do without Thomas. He keeps an eye on everything for me now. The mill wouldn't function without him. That's all I need. About the mill. Again, look now. I stand by Thomas. If it wasn't for him, nothing would get done here. That's all I need. Take care now. Missä se, se muija nyt sitten on, että kenestä noi puhuu? Onko sille mitään asiaa? Vittu. Olisiko se täällä sisällä jossain sitten? Siin. Mediane. Ei oo vissiin mitään asiaa hänellä.
Jesus, what have you been up to? I went and spoke with the miller, and he said... Don't tell me. It was a total waste of time, wasn't it? That's about right. He said your good work is when he's with you, but when he isn't... Yeah, that Thomas is a wily bastard. All he has to do is complain a few times, and the miller will always take his side. Well, it seems there's nothing we can do to change his mind. Not a damn thing. Whatever the miller thinks, Thomas is really the one in charge here. I'd like to ask about that Thomas again. It took some doing, but I made a deal with him. I'm glad to hear it. So we can stay here? He'll leave us be? He'll leave you alone, but there are conditions. Once you finish your job, you'll vanish from here. But you'll get an extra groschen or two for your troubles. And that's it? I thought... Never mind. Oh, and you're to stop dallying with the miller's daughter. Keep on mucking about with her and you'll muck things up for yourselves. The fucking bastard. He can go fuck himself. He'd better give us enough groschen to make it worth it. But I suppose I should thank him. You may have bought us some peace and quiet, and that's better than nothing. Say something for your help. No niin, katsiin. Mitäs se ois Henry, jos mentäis pesulle taas? Sä oot vähän paskasen näköinen taas vaihteeksi. Miten se vittu paskaantuu noin helvetin nopeasti? Kysyn vaan. 6.8. Mitäs sulla on asiaa? Ei varmaan mitään. Hey. Take care. Joo, ei mitään. Okei. Okay. Sitten ei kun pesulle ja sen jälkeen sitten yö tos innissä. God be with you. I'd like to... So what are you in? Proper bath. But of course. Fine. I'm sure you'll be... May the Lord watch you. Näin. Nice. Sitten, mikäs jätkä sinä oot nyt? Bailiff. Sitten vissiin tänne. Kai siinä. No mitä vittua? No niin. Tie 9 mä ootan ja sitten nukutaan siitä tonne aamuun. Joo. Sitten koitimaan. Mekasi on varmaan aika jees, voisin sanoa.
Ja sit pitäis vetää muutamat lihat huiviin vielä tossa, kun nourishmentti on 78. No heti aamusta joku laulaa siellä toisessa huoneessa. No niin, nice. Tähän sitten. Toi charlatan, sillä ei vissiin ollut mitään erikoisempaa asiaa mulle enää. Joo, ei. Okei. Okay. No mitä vittua? Ei vissiin. Eikä siinä sitten varmaan takaisin tonne Sosauhun, mut ihan ensin mä vien... Vai vienkö? Miten kai mä voin viedä noin wafferrokit tolle Wojciechille tässä välissä? Sitten sen jälkeen Sosauhu ja tehdään siellä taas lisää hammia. Todennäköisesti lähdetään auttaa tot Johankkaa seuraavana. No niin, ja sulle nää wafferrokit. At your service. As done as you asked. Excellent, Henry. I look forward to the latest news from town. Oh, Captain Robot rubs the commander's nose right in it. You got any more jobs for me? Of course. You're just in time. I could do with a horse, and since I'm sent the task, I'll go further. I'd like a strong stallion direct from the Merhoyed stables. That's no mean feat you're asking. As well I know, and well I pay. I'll steal that horse for you, but the rewards had better be worth it. Don't worry, but you'd best not come back with some old nag. Sitten mä voisin laittaa ton Foot Profits. Ei, Finnish YouTube. Kiinainen monster. En rupea. Interlopers. Toi piti jo laittaa. Noniin. Merhojedi seuraavana sitten. Haetaan sieltä Wojciechille heppa.
mä nyt vähän teen näille millereille hommia, kun niistä on sit apua joissakin tietyissä tehtävissä, kun pitäisi kysellä jotain informaatiota joista hommista. Niin noi millerit pystyy auttaa tietyissä jutuissa. Pitäisikö sinne vaan fast travelata? Mä kai toi. Aha, miksi mä oon... Mitä vittua? Miksi mä oon mukaan overloaded, kysy vaan. Mitä nyt vittua? Miksi mulla on... Eikö mä laitan ne horselle noin, sama kuin noin. Tai siis mä laitan puolet näistä lihoista hevoselle nyt. Ei se auttanut tuo vielä. Aqua Vitalis, Amor Potion. Poison. No niin, nää nyt jää mulle itselleni. Ja sit sä fast travellaat sinne Merhojediin. Ja varmaan kuvaan tässä vielä jonkun vajaa tunnin. Suurin piirtein ehkä. Se voisi olla aika jees. Semmonen 4 tuntia pikkasen alle ehkä. Tiiä. Semmonen 4 tuntia suurin piirtein striimaamista. Se on varmaan ihan hyvä. Tälle päivälle. Tänään on saatu tehtyä aika paljon kaikkea. Mikä on ihan hyvä. Ihan hyvä, ihan hyvä. Siellä katso niin hopo hevosia. Capacity, courage, stamina. Volhosjenda. Speed. Pinky. Bondacross. Courage. Olisiko se jenda, kenet mä voisin viiä tällä? Tämäkö se on? Pitää venää hetki.
Vai pitääkö? Joo, mä ootan, että tuo jätkä menee johonkin. No niin, siitä. Et oo vittu tosissas, eiks sitä? Ei kukaan vissiin huomannut mitään. Kun ei tullut mitään ryöstöilmoitusta tai tällainen. Ja sit ois häntä voinut itselleenkin hommata, mutta en mä ehkä tarvii. Pepeles on ihan tarpeeksi hyvä. En mä viitti rahoja käyttää hevosiin. Vaikka se olisi ihan hyvä investointi varmaan. Se nyt ei oo silleen elintärkeetä tällä hetkellä, kun kuitenkin Pepeles. Peplessistäkin on kuoriutunut ihan tarpeeksi hyvä sotahevonen. Perkkien avulla, mut kuitenkin. Ois oikeesti kiva tietää, mitä kautta tonne niinku pääsee täällä. Kun mä en aina haluais mennä ton metikön kautta. Toi tie siitä alas. Siis hetkinen, tämä tie. Okei. Sitten siitä niinku tolleen viistoa vaan oikealle ja sitten tulee joo. Mitäs nyt sitten? Sitten tästä käännytään tonne. Onkohan tää nyt se reitti, mitä pitkin sinne pääsee? Ei tarvis aina vetää metikön kautta. Koska pakkohan sinne nyt on polku mennä, että tarvii aina kiertää metsän kautta vetää. No mitä nyt vittua? Siinä menee polku. No taas tää meni tämmöiseksi vituun. Ei se ollut tostakaan. Mitä vittua nyt? Edelleenkin häiritsee mistä tonne pääsee. Eiku oisko se ollut? En minä tiedä siis. Vähän outo. No niin voit Jacki.
just exactly what I was after. Now, take your reward. I'll take a ride. I'm at a loose end. Is there anything you need? Since you put it like that, I'll think up a task for you. Now, let's see. I know. I've been wondering for a while what I could get for my wife to cheer her up. I haven't been too kind to her lately, so I'd like to make amends. Maybe some jewelry? You want me to get jewelry? Yes, indeed, but no ordinary sort. Make it worth it. I want something fine, something that belongs to a noble woman. Wojciech, there is only one noble woman around here. Lady Stephanie of Talbot. And that's precisely whose chest you're going to pinch the jewelry from. If you get my meaning. Well, you're asking a lot, but I'll do it. You'll have to sneak into her chambers when she's out and pick the lock on the chest. If you're not up to doing that properly, then you'd best not bother. If you do bring me the jewelry, I'll give you a right royal reward. No katotta. Onnistuuks tämä nyt silleen niin kuin mä luulisin? Minne se sen hevosen viskasit nyt? Vähän silleen outoa, mut tuleepahan rahaa, jos ei muuta. En tiedä, ihan sama. Whatever. No tää on varmaan sit ehkä viimeinen ryöstöhomma, mitä mä lähden tekee. Vai? Se kuitenkin jeesas mua, niin saat vittu haistella sukkia siellä. En mä jaksa totakaan lähteä tekemään. Toisaalta saatana Wojciechkin haistella nyt sukkia tuo. Mä en rupee. Toi Stefani jeesas mua tai toi Talbergkin, niin en mä rupee.
Ne Waffenrockit nyt ne saa aina hankittua uusia, mutta jos Stefanieltä lähtee varastaa, eihän se oo tehnyt mitään pahaa. Semmoset vitun standardit kuitenkin. Nyt riitti näiden ryöstötehtävien tekeminen oikeesti. Voi perse. Ihan oikeesti. Yeah. Call that, Tom. Yeah. No, kurva. That's the best you can do. Yeah. Vitun vittu, ihan oikeesti. Semmoset pienet. Siitä niin. Onneksi ei sen kovempaa käynyt. Ja nourishment, se voisit vetää yhden lihan huivisen. Yeah. Pitää taas vähän korjauttaa armoreita ja näitä kaikkia muita juttuja sitten. Koska noin apinat tuli ja rupes hakkaamaan. Ei se nyt niin vakavaa oo. Sitten saa sauhuja ja tehdään tolle Sebastianille tehtäviä. Hän on niitä kuuman leirejä varmaankin. Tai banditteja. Mitä lie? Yeah. Pitäisikö mä ensin kuitenkin ennen kuin rupeen Sebastianin tehtäviä tekee, niin Jessa jo hankkaa. Sit vois ensi kerralla tehdä noit Sebastianin hommia. Yeah. Tää mä puhun muuten tälle jätkelle täällä. Osaako tää jätkä korjata mun juttuja? God be with you. Reliable blade. The Sasau swordsmith tells me he'd pay handsomely for a piece of the sword some pilgrim from the Holy Land was selling here a while ago. Well, my lad, I can't help you there. We're the back of beyond here. Not even a pilgrim ever stops by. And even if he did, what use would some relic be to me? And what would I pay him with? Soton. Mä en tee mitään. Ei kun joo, nythän mä tiesin minkä takia mä olin ihan overencumberet tossa yhdessä kohtaa. Sen takia, koska mulla on nää jutut täällä.
What's the matter? It's the tourney. It always upsets me. What tourney? You don't know about the tournament? Sir Hanush decided to revive the regular Rat-Eye tournament again. The first one will be tomorrow, in the courtyard of the upper castle. Why would the tourney upset you? It brings back sad memories about my son Svartalfur. God rest him. He always loved sword fighting. Even when he was just a lad, he used to duel with his mates with sticks. And for years he saved every groschen he got so he could buy a real weapon. It wasn't long before he had the hang of all sorts of fancy strikes and feints. So when he heard Sir Hanush was holding tourneys for common folk, he was first in line to enroll. I see. And he got hurt in the arena? Oh, heavens no. Sir Hanush set the rules in such a way that nobody would suffer more than a bruise or two, and he makes damn sure the rules are obeyed. Did your son ever win the tourney? Oh, aye, more than once. Svartalfur wasn't the strongest, but he was agile as a weasel, and he put his heart and soul into it. So what happened to him then? Well, called him Black Peter on account of the colour he wore. He beat all comers. No man could match him. Only Svartalfur was determined to take him, so he started training all the hours God gave. He even started going to Captain Bernard for lessons. And in the last tourney, he got the better of Black Peter in the end and won the prize. Only he never came home that day. I figured he was having a drink in Rattay to celebrate his victory. But he didn't even turn up in the morning, and I started getting worried. I was just on my way to look for him when some merchants came by. They'd found my boy by the road just past Rattay. He was still alive, but he was burning up and shaking like a leaf. I sent for the sawbones right away. But before the day was out, I had to send for the priest. Do you think it was this Black Peter who killed him? It was the first thing crossed my mind. Aye. But there's no proof. Could have been anyone, I suppose. Do you know anything about this Black Peter? Not much. I asked around, but nobody knew nothing much about him. Except he was a stuck-up bastard. He always just turned up for the tourney, took his prize and vanished. Did Svartalfur have any wounds? Only a couple of scratches and bruises from the tourney. Nothing that would kill a man. Not even the sawbones could figure out what done him in. Look, I'll try and find out what happened to your boy. I can't promise anything. If I turn anything up, I'll let you know. Oh, thank you. I swear to Almighty God I won't let you go unrewarded. God be with you. Tää toi turnaus käy hoitaa jossain kohtaa. Mä en tiedä vaan onks vielä aika sille. Hey, burger.
Koska Taylorille korjauttaa mun mahdolliset vaatteet. Tät on Chuponin ja Campesonin ja näin. Vittu. Jesus Christ be praised. Joo, mun Campesoni ja Chuponi oli vähän rikki, mutta ei paljon. Sitten ois varmaan ehkä pesulla käymisen aika, voisin sanoa. Taas vaihteeksi. Kun tää jostain syystä paskaantuu ihan saataman nopeasti. Ei oo kiva paskasena juosta tää. Good day. What do you want? I'm interested. So what are you it? Ei se nyt niin paskanen oo, mut vähän As semmo... you wished. Fine. I'm sure. Kivempi olla puhas kuin paskanen. Nonne. Ja sit mä mietin semmoista, että me ollaan kuitenkin saatu niin hyvin tehtyä jo tänään hommia ja tässä vielä hoitaa jotain muita asioita IRL:ssä, niin. Me voitais päättää tää striimi tänään tähän ja jatketaan sit huomenna tosta, mennään Johankan tehtävää tekemään ja sitten Sebastianin ja näin. Et joo. Ja jos hyvin käy, niin kokeillaan turnaustakin. Joo, eikä siinä. Se on tän päivän loppu sitten tässä. Tosi hyvin saatiin asioita tehtyä. Pitää laittaa noin hevoselta noin jutut laatikkoon. Sit ottaa toi perkki, minkä mä sain speechiin. Toi trupaduuri ois kyllä kiva. Joo, mä otan trupaduuri. Sitten ei tarvii enää noille bathhouse-tyypeille maksaa mitään. Ja sit nää tavarat tonne. Näin. Joo, eikä siinä. Tänään on tämmönen striimi sitten ja huomenna jatkuu tästä näin, niin mennään Johankan tehtävään ja näitä. Jatketaan Sasaussa ja sitten katsotaan mitä tehdään sen jälkeen. Jos hyvin käy, niin kokeillaan turnausta. Et joo, eikä siinä. Kiitos taas seurasta niille, jotka te jakso kattoo tänne asti ja näkyillä sitten seuraavassa osassa, joka olisi sitten jo 10. osa tästä pelailusta, että se olisi sitten taas morjenttees vaan munkin puolesta taas.